Heipä hei arvoisa videon katsoja pitkästä aikaa. Mullahan on tässä nyt ollut pidemmän aikaa niin, että ei multa ole tullut tälle kanavalle uusia videoita. Ja osa tietää, sanotaanko näin, että ne jotka on kysynyt, niin tietää, että mistä tämä johtuu. Mutta nyt minä kerron sen kaikille, koska nyt aletaan olla loppusuoralla siinä kohtaa, että tilanne jatkuu niin kuin normaalisti. Eli tässä näin taustalla hurisee Leetsel, eli mun hyvin luotettu mediapalveli, johon mä siirrän kaikki mun videot, kun mä olen kuvannut ne vaikka kännykällä tai millä tahansa. Ne siirtyy ihan ekaksi siirtyy tietenkin Google Driveen, ja Google Driveista ne sitten tulee tähän näin niin kuin paikalliseen tämmöiseen niin kuin välimuistiin, mikä tarkoittaa sitä, että mä pystyn käyttämään sitten noita tiedostoja niin kuin paikallisesti, eli avaamaan niitä videoeditoreissa ja kuvan käsittelyissä ja näin poispäin paljon helpommin kuin sillä tavalla, että mä vaan käyttäisin Google Drivea. Mutta joo, se miksi tämä nyt sitten petti, niin johtuu kiintolevyistä, eli multa siitä hajosi Kingstonin vanha hyvin palvellut, monta vuotta palvellut järjestelmälevy, tämmöinen SSD-levy. Tämä ei enää ole luotettava. Ja sitten mulla oli myöskin sit levypakasta muutenkin hajonnut kaksi kahden teratavun kiintolevyä. Ja koska mulla oli siihen aikaan rakennettu kaikki LVM:lle, eli Linux Volume Manageriksi, eli tarkoittaa sitä, että se ei ollut raidi, vaan se oli semmoinen vaan, että levyjä vaan lisätään siihen, ihan sama minkälaisia levyjä, niin niitä vaan lisätään sinne, ja sitten se näkyy yhtenä tallennustilana, ja vähän niin kuin raidi, mutta huomattavasti heikompi, esimerkiksi suorituskyvyn suhteen ja näin poispäin. Niin semmoinen järjestelmä mulla oli, koska mulla oli erilaisia kiintolevyjä täällä, niin raidi ei ollut silloin niin kuin luonteva vaihtoehto. Mutta mä nyt sitten kaikki levyt tarkistin nyt joulukuun aikana. Joka ikisen levyn itse asiassa mä otin hyllyltäkin, mä vaan tarkistin kaikki levyt. Ja mä löysin noin 4 levyä kaikista mun levyistäni, mitkä on totaalisen hajalla. Ja mutta kuitenkin joka tapauksessa ne levyt, mitkä täällä oli, niin on poistettu kokonaan. Myöskin tietenkin tämä SSD, tällä ei enää yhtään mitään. Mutta se, miksi mä päätin, että mä luovun nyt niistä pienemmistä levyistä, oli se, että vihdoinkin tuli tuossa vähän ennen jouluaattoa Tosipalta 2 kappaletta 8 teratavun levyä, jotka mä nyt sitten softaraidasin RAID 0:lla tuohon noin. Ja nyt kun te olette siellä, mä tiedän te osa Linux-ihmisistä varsinkin, niin kauhistele, että oi, onpa se tyhmä, kun se käyttää RAID 0. Tästä tulee oma video, jossa minä haukun juuri teitä. Mutta joka tapauksessa täällä on nyt vain ainoastaan noin Tosivan levyt ja hyvin näyttää kukkuvan. Nyt viikonlopun aikana mä olen nyt tehnyt tämän koneen, itse asiassa viime viikolla tein tämän koneen. Ja sitten taas itse asiassa niin kuin putsasin ja tolleen noin. Ja nyt sitten viikonlopun aikana mä laitoin softan sinne, eli siellä on Debiani ja sitten siellä on Samba, joka sitten jakaa tuohon 10-gigaselle verkolle tai verkkokortille sitten nämä kaikki tiedostot. Ja nyt se on suunnilleen hakenut kaikki tiedostot tuolta mun Google Drivesta. Se on InSync-sovellus, joka sitä tekee. Ja siellä on noin 5 teratavua haettuna dataa. Se tälläkin hetkellä itse asiassa tarkistaa vielä, että onko jotain synkronoitavaa, mutta mä vähän veikkaan, että nyt on kaikki jo tehty. Ja se on tämän, siis tosiaan tämän viikonlopun ajan. Mulla on 250-meganen nettiyhteys, niin se on hakenut sen 5 teraa tuolta, aina välillä jotain tullut kuitenkin, ettei se ole ihan putkeen, sitä olisi sitten ollut nopeampi jo. Mutta joka tapauksessa mulla on tuolla vielä pyöreästi noin 10 gigatavua tallennustilaa jäljellä. Anteeksi, gigatavua, teratavua. Ja kun mä tein tähän näin sen softaraidin,
niin se otti multa yhden teratavun pois, ja se varmaan johtuu siitä, että se käyttää niin sanottua gigabounderia, ja silloin kun on teratavulevystä kiinni, niin se ilmeisesti on sitten teratavubounderi. Ja sillä on jotain tekemistä niiden RAID-asetusten kanssa, sit kun on vaikka RAID 1 ja missä on peilaavia ominaisuuksia ja tällaisia näin, niin sitten se helpottaa sitä levyn vaihtoa. Mutta kun mulla on RAID 0, mä en tiedä minkä takia se sen bounderin teki, mutta joka tapauksessa sieltä on 1 teratavu pois, että siellä on 15 teratavua, vaikka 16 laskujen mukaan pitäisi tietenkin olla, kun on 28 teratavun levyä. Nämäkin levyt mä kävin läpi, että nämä on täysin ehjiä, että se ei johdu siitä. Ja mä annoin sen Debianin velhon tehdä sen, että mä en itse asiassa niitä asetuksia päässyt hirveästi muuttelemaan siinä, että okei, 1 teratavu meni, mutta menkö. Pääasi, että siellä on nyt paljon levytilaa, se riittää mulle seuraavaksi 4 vuodeksi varmaankin, koska mitään hän ei poisteta, niin vanhatkin tiedostot säilytetään. Sitten tosiaan nyt se, että jos täältä nyt hajoaa jälleen levy, niin sillä ei ole oikeasti merkitystä. Tämä on mun Google Drivein, rajattoman Google Drive-tallennuksen väli, tämmöinen paikallinen kopio. Niin jos täältä hajoaa joku, niin mä saan ne tiedostot kyllä takaisin, että se ei vaikuta sitten sinne Google Driveen millään tavalla. Mutta joo, videoita on tulossa. Nyt sitten kohta päästään siihen normaaliin päivärytmiin. Mulla on paljon itse asiassa videoita tuolla odottamassa, mutta ongelma on tässä yhden videon aikana, tai yhden videon kohdalla on sellainen, että mä ranttasin aiheesta, joka mahdollisesti on tänä päivänä jo korjattu. Ja koska tämä ongelma tuli, niin mä en kerännyt tavallaan rantata siitä silloin, tai julkaista sitä ranttausta, niin eli Janne Ragea, ajoissa. Mutta katsotaan vielä, että julkaiseks mä sitä, että se johtuu, tai liittyy ihan siihen, että jos se on sitten se ongelma siellä vieläkin olemassa, niin totta kai mä sitten julkaisen. Mutta jos ei sitä ole enää, niin sitten ei ole mitään järkeä enää siinä vaiheessa sitten julkaista edes. Mutta siellä on muutakin videoa, siellä on jouluvideoa, siellä on uuden vuoden videoa. Sitten siellä on jotain muutakin, mä oon mun mielestä tuolta koululta jotain kuvannut, mutta mä en ihan muista. Sitten on tietenkin, kun täällä mun kämpässä on tapahtunut aikamoisia muutoksia, niin siitäkin on videoita. Se on itse asiassa pieni videosarja, mikä mun piti aloittaa silloin joskus. Te muistatte varmaan sen, että mulla oli semmoinen lyhyt video. YouTubea julkaistu, missä mä kerroin siinä, että muutoksia on tapahtunut varsinkin olohuoneen puolella, niin mähän poistin sen videon sit, koska mä en saanut ajoissa sit näitä haluttuja videoita siihen sit niinku sen perää tulemaan, niin mä otin sen sit kanssa alas sen videon, mut nämä on kaikki nyt alkaa sit tulemaan, kun mä pääsen editoimaan niitä taas, niin kaikki tulee sitten sitä kautta kondiksi. Eli normaalia päivärytmiä aletaan palaamaan ja videoita tulee kyllä. Ei hätää, en ole lopettamassa. No niin, ei siitä sen enempää. Hyvää uutta vuotta vielä täältä ja näin poispäin. Täältä tähän.